Hei, olen Seppo Ilmarinen. Hain Metsälehdessä ilmoittamaanne taimenistuttajan paikkaa. Luonto on ollut aina lähellä sydäntäni. Monia vuosia nytten asuttuani Helsingissä, muutin takaisin maalle ja toivoisin löytävänikin töitä metsästä myös. Usean toimistossa työskennellyn vuoden jälkeen ulkona oleminen säässä kuin säässä sopii minulle erittäin hyvin. Pieni räntäsadekaan ei tunnu missään, ainoastaan virkistää mieltä. Tunnistan taimien yleisimmät taudit ja tuholaiset, kuten harmaahomeen, koron, punkit ja kirvat. Myös ongelmat silmuissa ja neulasissa ovat minulle tuttuja, kuten ravinneongelmat, valonpuute ja home. Samalla taimia istuttaessani voin tehdä laatutarkkailua. Olenhan tähän taimien istutushommaan lähes täysi kymppi.